ääntämisen harjoitus. Ääntämisen harjoitus. Kuuntele ja toista. Keskiyöllä. Soudellessa. Ei öykkäröidä. Keskiyöllä soudellessa ei öykkäröidä. Keskiyöllä soudellessa ei öykkäröidä. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Keijo makaa yyterin hiekalla ja hän on yltympäri hiekassa. Keijo makaa yyterin hiekalla ja hän on yltympäri hiekassa. Keijo makaa yyterin hiekalla ja hän on yltympäri hiekassa. Keijo makaa yyterin hiekalla ja hän on yltympäri hiekassa. Oulussa, koulussa houkuteltiin oppilaita opiskelemaan soutamista. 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 Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään.
Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Mutta Tampereella me sanotaan näin. Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Kuuletko eron ääntämisessä? Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Yötyö vie tietyömiehen vielä myöhään syömään. Kuulitko eron? Entäs tässä? Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Mutta Tampereella me sanotaan näin. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Jääkiekon pelaaja pelkää yöpakkasia. Kuulitko eron? Kerro kommenttikentässä, kuulitko?